No niin, nyt olisi Game 3 ja Niko johtaa 2 tätä hommaa, mutta mäpähän voitan tän tästä helposti, ei ole mikään ongelma. Tohon noin ja Max Poweri tästä. Ei, nyt oli hyvä. Nyt oli erittäin hyvä aloitus. Ja vielä tuolta, Sieltä hakee. Silvertieriä ja sinne. Ei, kato, ei mennyt osu. edes kuppiin. Ja molemmat vetää. Molemmat pitää 3 kertaa näin. Me tehdään tää homma sitten. 3 yritystä ja niistä paras voi. Ton meikäläisen vuoro sitten mä näytän heti, eli se on... Ei vittu, vähän liian aikaisin painaa. Joo, ei lähtenyt ihan tätä välttämättä. Siinä täytyisi osua tohon ensimmäiseen palloon. Joo, 0 sieltä. Eikä 250. Sitten vielä taas mä otan tohon. Oi, nyt voi. Nyt on täydellinen kohta, sitten punaiselle. Noin, se on siellä. Se on siellä, jos se nyt menee kuppiin. Ei, se oli muuten ihan paska. Se oli muuten jotenkin ihan paska. Miten se näin huonosti nyt meni? Meni ainakin tuon bronstieriin. No niin. Sain enemmän pisteitä. Joo. Se on sellainen. Joo, toi bronssi kertoo vaan siitä, että vaikka meitä on 2 tässä kisaamassa, niin Miika päätyy 3. tässä kisassa. Bronssi aina voitetaan sillekin. Voi Juko Lautin, mä vedän ihan päin helvettiin. Se on tiedätkö, Niko, niin, että bronssi voitetaan ja... Odota. Täällä kato kuppeja täällä takanakin. Joo. Niin, Ei kauheasti huonommin vois varmaan pelata toi Niko tätä peliä, mutta... Ja 1 mulla. Vielä on 1 yritykset. Voi kuvaaminen tästä noin ja... Ui, taas aika täydellinen kohta. Ja täysin punasta heti tosta alkuun ja... Aika täydellinen oikeastaan. Ja ei yhden yhtä pistettä tosta. Elikkä sulla oli 340 paras. Joo. Oi ihan nyt on kyllä... Nyt... Mun ei tarvitse saada pitkälle ja kuppiin. Joo. Vittu. Saatana. No ei se mikään. Menee kuppiin, kato kuitenkin. Ei mennyt. Ei Juko Lauti. Elikkä se olisi nyt näyttäisi vähän pahasti kyllä Niko siltä, että... Se on sillä tavalla, että peli on 2-1.